teattereissa. Et mä veikkaan, että Join Me on menestynyt paremmin kuin itse elokuva. Ootko nähnyt sitä leffaa? On joo kyllä. Se on semmoinen keskinkertainen niin kuin Matrixin ja Existenssin välissä oleva tämmöinen virtuaalitodellisuus skifi-trilleri. Et meidän musiikki nyt ei välttämättä hirveän hyvin siihen sopinut, mutta kyllä sit sai paljon niin kuin, alkuun paljon ilmasta promoa, koska se on kuitenkin se Roland Emmerich, joka on Saksan Renny Harlin, niin sen ohjaama tai itse asiassa tuottama juttu. No miten tämä päätyi ylipäänsä tälle soundtrackille? Et miten se prosessi meni? Sä et tiedä. En mä tiedä kukaan maannut ja kenen kanssa, mutta mä sain vaan soiton studion, kun me oltiin tekemässä levyä. Ja sitten ajateltiin, että olisi aika paras biisi ja lähetettiin se levyyhtiölle ja sitten se jotenkin joutui siihen. Selvä, jatketaan vilkas horinaa hetken kuluttua, mutta tähän väliin vilkaistaan lyhyt pätkä tästä Himin videosta Join Me. Siinä ensimmäinen single tältä Razorblade Romance-albumilta. Mikä se on seuraava lohkaisu? Se on 80-lukuhenkinen tämä Billy Idol Bon Jovi tribuutti, jonka nimi on Right Here in My Arms. Se on vähän rokkaavampaa linjaa edustava. Ikään kuin yritetään todistaa yleisölle, että me ei ole täysin vielä myyty itseämme niin kuin multikansalliselle levyyhtiölle. Osataan vielä rokkaa ja haista pahalta. Milloin sulle valkeni, jos me nyt mennään ihan näihin, että miten tähän nyt ollaan päästy, niin milloin sulle valkeni, että sä haluat rock-tähdeksi? Kätilöopistolla? Luultavasti joo, jotenkin äidinmaidosta imeytynyt nämä suuret toiveet. Mä en ensinnäkään ole koskaan pitänyt itseäni rock-tähtenä enkä pyrkinyt rock-tähteyteen, vaan menestymään kyllä musalla, mutta mun mielestä rock-tähdet on aina kusipäitä ja mä yritän itse välttyä siltä ilmalta kohtaloa. Mä veikkaan, että se oli joskus 84, kun mä ostin ensimmäisen levyn, joka oli Kissin Animalize, jossa mä näin sen videon, missä oli iso rintaisia tyttöjä, hypittiin se vante, joka paloi sen keskeltä läpi ja harrastettiin kaikkea rock'n'rollia kuuluvaa, niin kyllä se niin iskustui niin kovaa, että mä näin siitä märkiä unia seuraavat vuodet itse asiassa tähän päivään asti. Oliko sulla missään vaiheessa mitään muita ammattivaihtoehtoja? Ei, mä jätin koulut kesken musiikin tähden ja en ole koskaan ajatellut, että mulla olisi mitään suunnitelmaa B ollut missään välissä. Se olisi ollut pelkuruutta. Joo. No mites tää kielivalinta? Oletko sä ihan alusta lähtien tehnyt englanninkielistä kamaa, vai onko sulla joku salattu menneisyys suomenkielisestä musiikista? Kyllä mä oon aina tehnyt kaikki sanat englanniksi. Eikä senkin takia, että se on helpompi aloittaa, koska sä voit laulaa vaan diibadaabaa. Mä laulan vaan baby baby ja jotain tollaista, ei kukaan huomaa mitään. Mutta sitten taas täällä on niin kovia sanottajia, Ismo Alangot ja Tuomari Nurmiot ja sun muut helismaat, niin en mä rima on liian korkea. Sä menit siitä, mistä rima oli matali. Kyllä. Joudut sen nyt tunnistamaan. Valitettavasti. No Him on aika vahvasti henkilöitynyt suhun. Minkä takia? Onko se ollut tietoinen valinta? No se on silloin aluksi, kun aloitettiin, niin sitten on niin 5 melkein samanaikaista pitkä tukkaa. Mä ajattelin, että se on niin helpompi tuoda se yhden ihmisen kautta eka julki. Ja sitten se on jotenkin jäänyt. Se on sen verran ekstrovertti ihminen, että mä tykkään olla ilman paitaa valokuvissa. Levyn kanssa. Ja väliin saa sen moottoriturvankin käyntiin tuplanopeudella verrattuna muihin jätkiin. Eikö muut sit halua olla ilman paitaa levyn kanssa meikattuina? En mä tiedä, onhan. No ei nyt levyn kanssa. Uudessa videossa on kyllä kitaristi ilman paitaa. Mutta ei se hirveästi vilahda siellä. Ei tässä, mutta tästä seuraavassa. Ja basistit taas häpeilee sen runsasta kalvatusta. Ja jos se ottaa painan pois, niin meidän orkesteri ja kapelatusta näyttää Tartsanin joltain jatko-osalta. Kahtella. En mä tiedä, mun mielestä niitä eniten ehkä harmittaa se, että kun ihmiset luulee, että niitä harmittaa. Niin. Se, että ne tekee muita asioita bändin hyväksi. Tälläkin hetkellä ne treenaa. Niin. Miten sitten muuten tämä, sanotaan rockmuusikon ammatti? Yleensä ihmiset pitää sitä aika kokonaisvaltaisena, että aamulla noustaan vieraan naisen vierestä ylös, räkästään kattoa ja vedetään niin kuin kulaus Jim Beamia ja sitten lähdetään taas painaa pitkää päivää. No ja jos se olisi tolleen, niin en mä olisi tässä ollenkaan. Että kyllä se niin musiikki pitää eka ottaa haltuun. Ja sitten ehkä tällainen kuin Miles Davis-mäisesti, että tekee 50 helvetin hyvää levyä, millä sitten niin kuin stabilisoi oman uransa ja että ihmiset uskoo ja oppii ymmärtämään, että jos on kova artisti, niin sitten vaan vetää heroinia ja tehdä freejatsia. Että se on mun mielestä ihan tää on niinku tää mun suunnitelma näin pitkällä tähtäimellä. Selvä. Mitä saat sä vielä täällä Suomessa kävellä rauhassa kadulla? No, mä en nyt ole hirveästi kerännyt kävellä, että siitä on vasta viikko, kun se levy on julkaistu, että nythän tää niinku ruljanssi on vasta alkamaisillaan. Ja on kuitenkin aika paljon ollut lehtien kansissa, mutta... Ja mutta kato, kun siis mä oon näissä kaikki nämä lehtien kannet, niin se on niin loistavia meikkitaiteilijoita, että kun mä
pesän nämä pakkelit pois naamasta, niin mun oma isä eikä äitikään tunne mua. No mut hei, me käytiin sun puolesta vähän tsekkaamassa kadulla tilannetta, että mitä ihmiset ajattelee, että millaista musiikkia HIM-yhtye tekee. Katsotaan. No niin. Suomen albumilistan kärjessä on tämmönen yhtye kuin HIM, jonka keulahahmona on Ville Valo. Minkälaista musiikkia he mahtaa tehdä? En tiedä ollenkaan, mä kuuntelen pelkästään klassista musiikkia. Maineista olen kuullut, mutta musiikkia valitettavasti en. Hän stylin näköinen jätkä. En tiedä. Mä en tiedä yhtään. Metallipainotteista kuitenkin. Mä oon ulkomaalainen ja mä en tiedä yhtään mitään suomalaisesta kulttuurista. Aika monimuotoista, että Varmaan se jotain pehmoheviä on kai. Love metallia, tietääkseni. koottilaisia piirteitä. I've heard it, yeah. I heard a song the other day. Sure, I would call the music a little annoying. Sanoisin, että aika semmoista synkkää. Minkälaista musiikkia ne mahtaa soittaa? Ei huju hajua. Ne on ihan hyviä. Ainakin mä oon tykännyt. Melakolista tummaa musiikkia. Luultavasti jotain tästä ihan nykynuorisomusiikkia, mutta Olen kyllä nähnyt solisti, mutta en osaa kyllä niin karakterisoida hänen musiikkiaan. hip-hoppi, funkkiin viittaava. Mä oon aika vähän sitä kuunnellut, että ihan ok on tää hitti, mikä nyt on päässyt, mutta ja hyvä, että menestyy vähän maailmallakin, ettei vaan Suomessa. No kuka tykkää, kuka ei. No kommenttia. Oliko uskottava rockbändin johtaja? Oli kyllä lajissaan ihan oman alansa. No niin, pehmohevari. Pitää varmaan alkaa keskittyä enemmän biisien tekemiseen kuin kuvissa poseeraukseen ja mieleyhtymät on tällaisia. No millaisia kommentteja toi herätti sussa? En mä tiedä, siis eihän se mitään, se on ihan mukava, että ihmiset tietää, mutta kyllä se nyt... Mutta kaikki eivät Suomessa vielä tunne Himiä. Joo, tässä työtä tehtävää on vähän älyttömästi. Meillä on vasta nuoria ihmisiä ja ei tää ole vasta alkanutkaan. Että pikkuhiljaa. Joo. Miten nyt yleensä, kun puhutaan tämmöisestä julkisesta ammatista, niin monet joutuvat tietyllä tavalla, tämmöinen tähteydestäkin selviytyminen on yksi niin taiteenlainsa. Juhani Merimaa, rockfilosofi, on joskus todennut, että portaat huipulle ovat liukkaat ja ne on reunustettu kusiämpäreillä. Miten sä oot varustautunut tulevaisuuteen sitten mahdollisesti joskus, kun sä et enää ole rockmuusikko? Niin kuin mä sanoin, ei mulla mitään muuta suunnitelmaa. Että varmaan mä liukastun saippuaan Kumpulan maa-uimalassa, halkaisen pääni siinä. Mites näistä tulevaisuuden suunnitelmista, niin nyt kun tämä levy menee tuolla Saksassa niin hyvin, niin joudut sä muuttamaan kokonaan sitten ulkomaille? En mä tiedä, jos työstä vaatii. En mä kansalaisuutta niin halua koskaan muuttaa. Että kyllä mä koen itseni kovin suomalaiseksi, mutta sinne missä mihin ihmiset haluaa, niin sinne on mentävä. Mutta kyllä tässä on pärjännyt ihan hyvin asuessa täällä. Lyhyt matkahan tästä on Keski-Eurooppaan koneella. Ja lähimpään markettiin. Lähimpään markettiin kanssa. Jo. Ville Valo, tähän lopuksi vielä, milloin teet nähdään seuraavan kerran keikalla täällä Suomessa? No se nyt itse asiassa Suomessa me ollaan Goom-risteillä ensi maanantaina, joka on siis tämmönen haalariengin homma. Että se on itse asiassa varmaan Eesti jossain rannikolla, koska se on tää 24H. Mut mä en muista mikä se ensimmäinen keikkapäivämäärä on, mutta se on 2 viikon päästä. Se on 20 keikkaa ja päästään taas Ouluun ja Nivalan Tuiskulaan ja Kauhajoen Karhutalo. Se on uskomattoman ihana, koska siitä on 2 vuotta. Et nyt niinku, se on hirveä, että kun alkaa niinku reperbaani ole yhtä tuttu kuin Freda, niin se on jotenkin kyllä nyt taas Pönde kutsuu vahvasti. Okei, annetaan Pönde kutsua. Ville Valo, kiitoksia käynnistä. Kiitos suunnattomasti. Kiitos Ville. Viisaudet löytyy aina